Kuuksenvaran konepalvelu Kumpulan tilaa, tervehdys. Päästiin toukokuuhun ja aloitellaan toukotyöt täällä Kumpulan tilalla. Pikkuhiljaa. Tällä kertaa niin tänä sunnuntaipäivänä saapui siemenet. Ja meillä on täällä, kun nämä pienet nämä siemenmäärät, mitä paikkakunnalle aina tulee, niin tuolla kohtalaisen pienet, niin otetaan aina samaan purkupaikkaan ja jaetaan täältä sitten. Jokainen isäntä hakkoo, kuka tarvii ja kuka on tilannut. Tänä vuonna onkin, tästä tuli kokoiselta tilasiemeneltä tuolta Liperin viljavilta Vainijoilta, tai mitä se nyt onkaan, niin useammanlaista. Tässä on Vertti kauraa ja Perttu ohraa. Mitä? Mulla on vielä tämä nuorempi vahvistus kansan matkassa säkkien nostellut. Ja sit tommosta Bagoo nimistä hernettä, joka tulee sitten siemeneksi. Ja täällä näitä tosiaan nytten niin ennen saitte kokeilla säkit nostella kyytiin ja viiä kato alle, niin eivät sitten kastu. Ja tästä se alkaa tosiaan niin niin sanottu siemenen monistaminen, eli kevättyöt. Meillä on tosiaan vielä tuossa jonkin verran lunta peltoloilla varjopaikoissa. Niin ei vielä päästä muokkaustöihin, mutta kalusto alkaa olla pari pyörätön paikallaan muokkausvehkeissä ja muuten näin, niin kunhan vähän kuivahtaa ja viimeiset lumet häviää, niin aloittaa se mullan kääntäminen ja kylvötyö. Mutta tämmönen video tähän tuottajalle kiitoshankkeelle ja Kumpulan tilan kevään blogia, missä mennään, eli siemenet on tulleet. Ja jatkakajahan kanavan seurantaa ja pistäkää tilauksen. Kumpulan tila Ilomantsi. Morjes!